Rallin Junnu SM Kaavin osakilpailu. 6 erikoiskoetta, 80 erikoiskoekilometriä. Jatkuuko Henri Hokkalan ylivoima myös täällä? Se jää nähtäväksi. Tervetuloa seuraan. Viiden osakilpailun sarja lähestyy loppuhuipennusta. Kaavin maisemissa ajetun kisan jälkeen finaali rallataan Muuramessa. Sarja on pysynyt tiukkana tähän saakka. Monta tarinaa on jo kirjoitettu ja taas kirjoitetaan uusia. Mestaruutta eikä muitakaan mitaleja vielä kukaan voinut tässä kilpailussa varmistaa. Aleksi Korhonen johtaa sarjaa, Tuomo Vanhala on toisena ja Joonas Lehtola kolmantena. Niin Aleksi, metsästys luokkavoittojen suhteen se vaan jatkuu. Joo, koitetaan samalla lailla puristaa mitä on tähänkin asti. Hyvin on mennyt tähän asti. Mitäs muuten, onko sä siirtänyt nyt niitä katseita, millä mielin, onko mestaruus jo tulossa taskuun vai arveluttaa? No ei voi sanoa vielä, että mestaruus olisi tulossa, että pakka menee vielä ihan uusiksi, kun puotetaan se yksi kilpailu poikki. Ei olla ihan kotona, mutta ei nyt niin kauhean kaukana Suonenjoelta tänne 100 kilsaa matkaa. Onko tämän alueen tiet tuttuja? No en tiedä, onko nämä samanlaisia teitä mitä Suonenjoella, että en ole täällä ikinä ollut ajamassa. Tämä on ihan ensimmäinen kerta. Pääasia, kunhan on vaan nopeata, että pääsee ajamaan kovaa. No kaikenlainen tie käy, että kyllä ne vastaan tulee nopeat ja hitaat paikat siihen. Niin Tuomo, sarja kakkonen lähtee Kaavin teille ja totta kai hyökkäys päälläkö? No joo, ihan katsotaan miten tulee. Ei lähdetä pullistelemaan nyt, pullistellaan sitten maalissa. Tällä kertaa auto siinä iskussa, ettei tarvitse miettiä. No en mä oikein kerennyt autoakaan tutkia, että on vähän työkiireitä, haitannut harrastuksia, mutta lähdetään nyt tänään pitää hauskaa ja keskittää ajamaan täysiä, niin katsotaan mitä tulee. Niin Joonas, pieni kesätauko takana, onko mies nyt iskussa? Katsotaanhan nyt, että kovasti pitää yrittää ajaa kuitenkin. Niin, siellä ensimmäisessä kilpailussa kesällä niin vähän jäi uupumaan. Onko tehty asioita sen eteen, että tänään mies on terässä? No vähän käytiin ranteita notkistelemassa seurakilpailussa viime viikonloppuna. Katsotaan, kuinka se riittää. Kaikki sen puolesta kunnossa, että mies on iskussa ja auto toimii. Kyllä, että miehestä on kiinni. Auto pelittää kyllä. Näiden sanojen saattelemana nelosluokkaa johtava Joonas Lehtola starttaa Kaavin torilta kohti ensimmäistä EK:ta. Täyspottiin ei Lehtola ole vielä kauden aikana ajanut. Kakkos- ja kolmossijat ovat nostaneet laihialaisen luokkajohtoon. Ykkönen ja kakkonen menevät toiseksi nopeinta vauhtia ja taskussa on toinen sija 8 sekuntia kärjestä, mutta kolmosella auto muuttuu yksivetoiseksi ja vetoakselin katkeaminen päättää hyvin alkaneen kilpailun. Lehtolan taistelu SM-mitalista on tämän keskeytyksen myötä hankalaa. Henri Hokkalan kausi on ollut hyvä, vaikka yksi masentava hetki mukaan mahtuukin. Talvella Kemissä sattunut ulosajo pudotti Hokkalan ulos kärkitaistelusta, mutta nuorukainen on raivannut sen jälkeen tietään takaisin kuumimpaan kärkeen ja ottanut voiton muista kauden 3 kilpailusta. Ykkönen alkaa Hokkalan suunnitelmien mukaan, sinne tulee pohja-aika. Vauhti säilyy kakkosella, eikä muista ole vastusta ennen taukoa ajetuilla erikoiskokeilla, joten Hokkalalla on 4 EK:n jälkeen vakuuttava yli 1,5 minuutin johto. Vain tekniikka, vika tai oma moka voi nyt viedä voiton. Tomi Hämäläinen on myös aloittanut hyvin. Kun 2 erikoiskoetta on ajettu, löytyy Hämäläinen 3. sijalta. Tässä vaiheessa eroa Hokkalan aikaan on vielä maltillisesti 10 sekuntia, mutta 3. ei Hämäläistä enää nähdä. Joo, ei voi minkään, että auto käy laihalla ja ei pysty jatkaa. Että evitti peliä turhaan hajottaa. Ei, moottori sulla, että jos olisi jatkanut. Että. Muutenhan kulki 2 ekaa pätkää, niin aika sinne päin. No joo, pikkusen se kävi jo 2. ilmeisesti laihalla, että ei se oikein jaksanut vetää sinne, mutta ei voi minkään. Kristian Kärpäsen kausi on kääntynyt hyvän alun jälkeen vaikeammaksi. Hankasalmella hän oli 3., sen jälkeen ei podiumille olla noustu. Nyt on isku päällä ja Kärpänen hätistelee 2. sijaa. Tauolla siihen on eroa vain 6/10. Mika Ruohio on juuri tuolla 2. sijalla 4. EK:n jälkeen ja taatusti tuntee Kärpäsen hiilostavan. Ruohio on parantanut kisa kisalta. Nyt ollaan siinä vauhdissa, mitä viime kauden pronssimitalistilta on odotettu. Henri Berg on napannut kauden aiemmista kisoista 6 pistettä. Tätä pottia ollaan nyt kasvattamassa.
Väri on 4 EK:n jälkeen neljäntenä, tosin eroa kolmoseen on yli 50 sekuntia. Kolmosella oli iskupaikka ja iskit. No joo, näin pääsi käymään. Että luultiin, että tulee huonompi aika, että meillä oli aika paljon semmoista ylimääräistä ohjelmaa, mikä vei aikaa, mutta ei mitään. Niinhän se on, että kun on vauhtia, niin sitä ohjelmaa vähän pakostakin syntyy. No näinhän se on, joo. Muutama semmoinen likipiti tilanne, että siellä oli semmoisia nöölejä, mitkä keventi sitten vähän enemmän, mitä luulin. No nyt marginaali on suurin piirtein 40 sekuntia, kaksi pätkää edessä. Nyt voi jo varmaan vähän katsella. Joo, kyllä sillain pidetään nyt kuitenkin lähestulkoon tämä vauhti, että ei tule sitten, jos liian hiljaa lähtee ajelemaan, niin virheitä vaan alkaa tulee enemmän. Nousujohteinen kisa tähän mennessä. No joo, kolmonen tuli aika hienosti, että se oli pitkä pätkä ja kyllä se, niin kuin se meni ajollisesti yllättävän hyvin. Tosiaan nyt ollaan sitten toisessa tilassa kiinni taukopaikalla, mutta ei ne uhkaajat siellä takana päin kovin kaukana ole. Ei ole ilmeisesti, että ihan tarkkaa tietoa ei ole itsellä, että mikä siinä on paljon eroa, mutta ilmeisesti tosi tiukkaa on. Onko omasta vauhdista nyt sitten kiristämistä silleen, että pidetään tämä toinen siellä halussa? Yritetään ainakin noin lyhyet pätkät nyt mennä silleen samaan vauhtiin, mitä pitkällä pätkällä. Hienosti kolmas siellä halussa. No joo, siinä ollaan nyt kolmantena eteenpäinkin. Ruohon on aika pieni marginaali siinä, että kyllä siinä saa ihan ajaa kaksi viimeistäkin. Tosiaan Hondat vallannut kärkisijät. Taitaa niin olla kuitenkin, että Henkan vauhtiin ei tänään ole ihan asia. No joo, ei tänäänkään. Että kyllä se menee sen verran kovaa siellä, mutta koetetaan nyt se toinen sijaan nappaa ainakin tuossa luokasta. Että katsotaan sitten yleisökilpailun kannalta, mihinkä se riittää. Luokassa 5 rallaillaan nelivetoisilla. Tällä kertaa mukana on 2 kilpailijaa. Henri Marjasella on kaudelta jo 1 voitto taskussa, mutta tällä kertaa ollaan haastajan roolissa. Kaikille ennen taukoa ajetulle pätkille tulee toiseksi nopein aika. EK:lla 2 tosin on tilanne, joka taatusti aiheuttaa pientä sydämen tykytystä. Ensimmäistä, mutta ei ehkä viimeistä kertaa junnujen SM-kapinassa on mukana Juha Vinni, joka on tullut tutummaksi rallisprintin SM-sarjasta. Sieltä on hyllyn kertynyt pytty poikineen. Kaikille erikoiskokeille pohjat, joten tauolla johtoon 2 minuuttia. Niin, Juha, tauolla ollaan ja luokka johto. No niin, mutta eihän meitä monta tietysti tässä luokassa ole. Vähän äkkinäistä ajamista, rohkeutta pitäisi saattaa lisää ajamissa, jos me kunnolla mennään. Niin, totuttelua vielä alta puolentusinaa kisoja takana. Miltäs meno nyt on Kaavin teillä maistunut? Ihan ok, aika nopeavahtiset tiet tosiaankin. Että ei oikein uskalla mennä nyt äkiksestä. Vähän pitkä tauko tässä välissä on ollut. Että ei uskalla mennä kunnolla. No, se on sitä tuntuman hakemista, mutta varmaan se nälkä kasvaa syödessä. Kyllä, kyllä. Nyt rupesi jo vähän niin kuin sujuumaan tuossa viimeiset pätkät. Tuo pitkällä lämpesi niin kuin ihan oikeasti sitten. Että ihan mukavasti jo rupesi menemään. Että vauhtia pystyy kyllä nostamaan ihan huomattavasti. Jos vähän testataan tuota autoa nyt. Että kaikki on uutta vähän alustassa ja säätelyssä. Seuraavaksi reitille lähtee luokka 1. Tuomo Vanhala on kahminut 2 kertaa täyden potin ja kertaalleen sijoituksena on ollut 2. Sarjassa Vanhala on 2:nna 4 pisteen erolla. Matka alkaa, kuten luokan kärkinimelle kuuluukin, pohjat 1:lle. 2. ja 3. menee 2:ksi nopeiten ja 4:lle tulee taas pohjat. 3:lla aikaa kuluu pyörähtelyyn ja Vanhala on taukotuloksissa 2:nna. Täpärästi kympin sakissa sarjataulukossa on Tomi Huttunen, hän on 9. Nousua tuli erityisesti viime kisassa, jonka Huttunen vei nimiinsä. Voitto toi varmasti itse luottamusta ja se näkyy menossa. 1:lle 2:ksi nopein aika ja 2:lle EK:lle tulee nipun paras kellotus. Huttunen paahtaa yli 34 kilometriä pitkää 3:sta, mutta maalia ei autokunta näe. Niin Tomi, aina motorsportti ei ole helppo. No juu, ei oo. Mitäs tänään oikein tapahtui 3:lla erikoiskokeella? Juu, meillä tyhjeni jollain parin kilometrin kohdalla takarengas. Sitten ajateltiin, että no, vedetään loppuun asti niin paljon kuin vaan päästetään, mutta sitten se karkas ojaa. Ja ei siinä vielä kaikki? Juu, ei. Sitten tuli seuraava auto perästä ja
boksaatte sitten perään ja tää kausi on tässä. Auto surulliseen kuntoon ja tosiaan sanoit, että Muuramme ilmeisesti jää väliin. Juu jää, ei sinne kehtä lähteä ja sarjapisteetkin meni ihan mönkään. Edellinen kausi päättyi Tommi Mäkisen osalta voitokkaasti. Tällä kaudella ei vielä kultaa ole kaulaan ripustettu, mutta nyt kulkee. 4 EK:n jälkeen Mäkinen on johdossa 6 sekunnin erolla. Joonas Huovinen oli edellisellä kaudella kovassa vedossa nuorten luokassa. Sieltä tuli kauden päätteeksi hopeaa. Tämä kausi on alkanut junnujen vauhtiin totutellessa. Nyt se alkaa löytyä. Huovinen on luokan 1/3. Sami Vepsä nostaa vauhtiaan pätkä pätkältä ja kun tullaan tauolle on sijoituksena 4. Kolmospaikkaan on matkaa 50 sekuntia. Niin Tommi, nousujohteinen kisa. Joo, siinä taas vähän lähdettiin kattelemaan liikaa alussa ja nyt sitten taas huollon jälkeen lähti kulkemaan. Toi pitkä pätkä tuli tosi hyvin. Alussa siinä asfalttiristeyksessä tosin spinnattiin vähän, että siinäkin meni vähän aikaa, mutta ilmeisesti se tuli ihan sitten kumminkin hyvin. Niin tosiaan kärkipaikka vaihtoi nyt kun ollaan tauolla, niin tiukasti johdossa. Pysyykö vanhalla takana loppulenkillä? No sehän nähdään, kyllä me lähdetään koittamaan. Silloin oli käynyt vähän ulkona siellä kolmosella, että se oli takapyörä vääntynyt, mutta katsotaan nyt, koitetaan. Niin Tuomo, johtopaikat, ne on katoavaista. Kyllä joo, kun ulkoilee, niin silloin ne yleensä katoaa ne johtopaikat. Tauolla ollaan ja tosiaan nyt on takaa-ajajan asema sitten. Kyllä, me Mäkiselle jäljet selkeä ajetaan vielä, että luotto on kova. Mitäs kolmosella jotain tapahtui? Joo, suistuttiin semmonen nyppy vasen vähän laveeksi ja siinä 360 pyöräytettiin auto ympäri, niin kyllähän siinä vähän aikaa hukkuu, mutta onneksi pysyi renkaassa ilmat, niin päästiin ajaa maaliin ja vähän oli luotto hukassa ja vähän se hakee kovis vauheessa vieläkin, mutta mennään se mitä päästään. Kaksi pätkää ja oliko se kurottavaa 5 sekuntia? Kyllä me saadaan se kiinni. Nyt on syöty semmonen käärmekeitto, että nyt mennään. Taukotilanteessa ja tiukasti kiinni palkintopallisijassa. Joo, ollaan tultu ihan omaa tahtia, että ei niin kuin ylimääräisiä riskejä eikä mitään muuta. Että ihan ok tullut. Isoilla teillä on jääty jonkun verran omasta mielestä, että niin kuin liikkaa tullut ja sitten jaruteltu siellä. No se on tietysti ollut tänään vähän huono, kun ei siellä paljon muuta ollut tarjolla kuin isoa tietä. Mitenkäs luulet loppulenkki? Samalla tavalla, että oma ajoja ihan rahassa ja ei turhia riskejä, että eiköhän se sillä tule. Sitten päästään luokan 2 pariin. Riku Rantasalo on varteen otettava mitalliehdokas. Hän on sarjassa 4. Eroa pronssiin on vain 3 pistettä. Rantasalon kauden avaus ei mennyt aivan putkeen, mutta sen jälkeiset 3 kisaa ovat tuoneet vain voittoja. Ja taas mennään kärkivauhtia. Pohjat kaikille ennen taukoa ajetuille erikoiskokeille takaavat Rantasalolle turvallisen yli 1,5 minuutin eron seuraavaan. Markus Latvanen on jätetty sarjassa 10:n ulkopuolelle, mutta tällä vauhdilla tilanne tulee muuttumaan. Ei paljoa jarruvalot turhaan vilahtele. Latvanen ajaa tasaisesti 2. jokaisella EK:lla. Sijoitus on sen mukainen, eli 2. Rallisprintin nuorten luokassa aloittanut Roope Suomalainen on siellä tottunut menemään kovaa, toisinaan liiankin, eikä auto ole aina reitillä pysynyt. Mutta nyt pysyy ja tauolla hän on 3. 1,5 minuutin päässä kärjestä. Neljä erikoiskoetta kaavin teitä takana. Mitä se on jäänyt mieleen? No aika vaikeita on nyt ja tosi vauhikkaita. Että koko ajan saa olla aika tarkkana. Ja erikoisuutena sai rypistää reilut 30 kilometriä. Minkälainen kokemus? Siinä tuli pikkusen hiki. Kyseltiin puolessa välissä ja kartturilta, että onko vielä pitkä matka. Ja siinä vaiheessa, kun vastaus, että puolet olisi vielä jäljellä, niin mahtaa tuntua kivalle. Joo, se oli aika mielenkiintoinen fiilis. No nyt on se 30 sekuntia johtomarginaalia, 2 pätkää edessä. Onko varmistelun paikka? Joo, kyllä ehdottomasti. Ei, oli niin paljon tilanteita noilla 2 äskeisellä, että meinasi jo nosti jo vähän tassuakin 3:lla, niin ei viiti enää riskiä ottaa. Niin Markus, 2. sija, kun ollaan tauolta lähdössä, onko meno tyydyttänyt? No kovempaakin saisi mennä. Ihan nyt olosuhteisiin nähden, niin hyvin on tultu. Niin, luokanjohtaja Rantasellakin niin nosti hattua ja sanoi, että nyt on saanut ja ihan kilpaakin. No, se on mukava kuulla. On sitä yritetty, mutta kovaa se piruien menee. Että
Onko omasta vauhdista vielä loppulenkille kiristämistä? No aina voi kiristää vähän. Että katsotaan nyt, kuinka lähtee menemään. Mutta melko varma kakkossia näyttää olevan, niin koitetaan ainakin se pitää. Että. Luokasta 3 löytyy sarjajohtaja. Aleksi Korhonen on tehnyt selvää jälkeä kauden mittaan ja kaikki kilpailut voittaneena johtaa sarjaa 4 pisteellä. Korhonen aloittaa vähän tunnustellen ja ajaa ensimmäiselle ekolle 4:nneksi nopeimman ajan. Kakkosella vauhti nousee ja siellä Korhonen on nopein. 3:lla pätkällä jälleen luokan pohjat ja samalla kaikki luokat huomioiden koko Junnu Katraan toiseksi paras kellotus. Korhonen on tarraamassa tiukalla otteella Suomen mestaruuteen, mutta kun ollaan 4:nnellä EK:lla kaatuvat haaveet. Jos ei nyt lopullisesti, niin ainakin niiden saavuttaminen vaikeutuu. Niin Aleksi, tänään motorsportti näytti vähän kurjaakin puolta. No joo, tää on tämmöstä aina välillä. Niin EK4:llä pieni ulosajo. No ei ihan niin pienikään, mutta katon kautta ympäri. Ja kisa jäi siitä myöten kesken. Joo, ei sieltä enää ollut tarvinnut jatkamaan lähteä. No siitä ei kuitenkaan peliltä edetään kuntoon ja tähtää sitten muurameen. No joo, pakkohan se on sinne yrittänyt vaan rimpuilla, että saisit jonkinlaista mitallia kauden lopuksi kaulaan. Toni Tuomisen vauhti on ollut tasaista läpi kauden. Sarjassa hän on 6. Pronssi on 9 pisteen päässä. Maaliin jokaisessa kisassa ja 2 podiumille on ollut toimiva resepti. Tuominen ajaa pitkälle 3:lle pohjat ja on tauolla niin ikään 3. Sarjassa tasapisteen 6. Tuomisen kanssa on Teemu Kuusinen. Hän on 2 EK:n jälkeen vasta 7. 2:lla ei oikein suju, sen kertoo jo auton äänikin. Sisuuntuneena hän ajaa seuraaville pätkille hyvät ajat ja Kuusinen nousee luokan 1:ksi 1,3 sekunnin turvin. Eetu Myllymäki on ensimmäistä kauttaan junnujen SM-sarjassa. Alku on ollut totuttelua eikä palkintokorkepaikka ole vielä tullut tutuksi. Tällä vauhdilla se on kuitenkin pikapuoliin tulossa pohjat 1:lle. Myllymäki on 4 EK:n jälkeen 6:sen perässä 2. Ville Jänisoja aloittaa kisan mainiosti. 2 erikoiskokeen jälkeen hän on 3. 7 sekunnin päässä kärjestä, kunnes 3. EK:lla Jänisoja täräyttää ulos ja keskeyttää. Nousu johteista kuten pitääkin, sitä on Juuso Vormiston meno. 2 pätkän jälkeinen 6. sija vaihtuu tauon 4. sijaan, matkaa 3. paikkaan on vain 5 sekuntia. Teemu tauolla ja vankka johtoasema. No joo, niin vissiin. Aluksi oli vähän ongelmia, ei käynyt auto 2 ekalla oikein kunnolla. 2:lla ei käynyt yhtään. Sitten saatiin huollossa se korjattua, nyt se tuntuisi toimivan taas. Tosiaan toi sekunti suurin piirtein takana, että Myllymäen Eetu hengittelee siellä niskaan. Pysyykö se takana? Eiköhän se pysy. Katsotaan nyt. Vähän kun huilataan pitkän pätkän jälkeen. Vähän harmi kuin Korhonen kaato tuossa. Mutta. Eetu näyttää, että kunnon kapinat on kehkeytymässä tuonne viimeiselle lenkille. Joo, siltä se näyttää, että erot on tosi pienet ja siltä se näyttää, että lähettävää ainakin vielä. Niin Kuusinen reilun sekunnin päässä. Onko oma vauhti yllättänyt? No ei, kyllä se on ihan ollut sitä omaa tuota tasolla ollut tämän koko päivän. Että tuota, yrittänyt saada vielä 2:lle vikallekin vielä tuota, niin hyvä tatsi päälle. Ja 3. sija tauolla, onko meno tyydyttänyt? Sanotaan, että ei ihan ole tyydyttänyt. Tuolla 35 kilsen leiko tuli aika paljon takkiin. Ja tota, vähän ehkä väärä rengasvalinta ja näin, mutta tota, hyvä nyt kuitenkin, että 3. ollaan. 25 sekkaa eroa kärkeen, onko jotain tehtävissä? No sanotaan, että kyllä saa pojat tehdä aikamoisen virheet, jos saa sen kiinni, mutta yritetään ajata samaa tahtia, vähän ehkä nostaa kyytiä ja katsotaan, jos renkaat kestäisi alla. Joka tapauksessa niin, että takana tulijat, ne pysyy kaukana loitolla? Kyllä, ne pidetään takana, että enempää ei tule. Heidän hommansa... Niin Roni, kärki paikalta tänne Kaavin kisaan, varmaan ihan hyvillä mietteillä. Kyllä, että nyt on ajettu viime viikonloppuna sopivan verran testiäkin. Ja auton jarrumuutokset on osoittautunut hyväksi, että hyvillä mielellä lähdetään. Kokemustahan ei tietysti täältä voi olla, mutta onko olisi kokemusta silleen, että olisit käynyt katsomassa jotain kisaa? En ole käynyt edes ikinä täällä. Kuopio on lähin, missä on käynyt, mutta täällä en ole käynyt. Mitäs oikeastaan odotat? Kaikki on ainakin sanonut, että nopea on. Sitä varmaan on. No käykö se miehelle? Käy ja autolle passaa hyvin.
Nuorten kapissa Roni Kauppi johtaa sarjaa, Aleksi Röyhkiö on toisena 4 pisteen päässä ja Arttu Lähdeniemi kolmantena 2 pistettä Röyhkiöstä. Kaupilla ei alku suju odotetusti, hän on 4 erikoiskokeen jälkeen 5. parikymmentä sekuntia kärjen perässä. 2 EK:n jälkeen sarjakakkonen Aleksi Röyhkiö on 4., kunnes 3:lla nousee tie ja konepelli pystyyn. Kaasuläpän kanssa on ongelmia ja Röyhkiöllä on edessään keskeytys. Sarjan 3. paikalta kisaan lähtenyt Arttu Lähdeniemi voitti avauskilpailun, sen jälkeen korkein koroke on nuorukaista karttanut. Nyt näyttää siltä, ettei se ainakaan yrityksen puutteesta jää kiinni. Lähdeniemi on tauolla toisena 15 sekunnin päässä kärjestä. Juho Koskilammi on tullut koko kauden tasaisen varmasti kärkikolmikon takana. Viime kauden epäonni on jätetty taakse ja Koskilammi on tullut jokaisessa kisassa maaliin. Hän on 4 EK:n jälkeen 3. Ajari Piironen lähtee fiksulla taktiikalla kisaan, alkuun rauhallisemmin ja sitten nostetaan vauhtia. EK:lla 2 tulee spinnaus ja se syö aikaa, mutta 3:lla hän on 2. ja 4. menee porukan parasta vauhtia. Piironen on tauolla 4. Rytinällä mukaan nuorten luokkaan Tommi Halman alkoi edellisessä kisassa kasvattamaan pistepottiaan ja tällä vauhdilla se turpoaa entisestään. Halman takoo heti alusta pohjia toisensa jälkeen ja menee johtoon. Niin Tommi, 4 erikoiskoetta takana, 3 pohjat ja johtomarginaalia 15 sekuntia. Ei hullummin. Ei hullummin, nyt on mennyt kyllä hyvin. Ja nyt tultiin hyvin nuo 2 pätkää, sellaista sopivaa järkevää vauhtia, että ei liian riskillä. Mitäs luulet, tämän tauon jälkeen vielä 2 erikoiskoetta edessä, antaako toi 15 sekuntia jo semmoisen pelivaran, että voi varmistella? Kyllä mä luulen, että nyt samaa vauhtia kuin nuo 2 edellistä, niin se on sille kuitenkin vielä, että riskiä ei ole liikaa. Niin nyt vaan koetaan pysyä tiellä ja samaa vauhtia jatkaa. Tauolla ollaan ja 2. sija hallussa, mitenkäs summaisit? No, mitä nyt ollaan ajettu? Yli 1/2 kisasta kumminkin ja siinä ollaan sekunnin sisällä 3 äijää ainakin, niin aika tasasta on, mutta hyvä sanoa, että on tasasta, niin täytyy loppuun asti ajaa. Niin siellä on johtajat pikkusen karussa 15 sekuntia, onko sinne vielä yltäminen viimeiselle lenkille? No, aina sitä yritetään, mutta on se vähän paljon ajamalla ottaa kiinni, mutta yritetään kumminkin. Niin Juha, tauolla ollaan ja 3. sija. Ei hullumpaa menoa. No joo, 1. meni vähän siinä kattelles, mutta sitten sen jälkeen on alkanut kulkea ihan hyvin. Että nyt on toiminut mies ja auto niin kuin pitääkin. No joo, tähän asti kyllä ihan sellainen. Siellä oli se pitkä pätkä nimenomaan EK3, 35 kilsaa. Minkälainen kokemus? Kyllähän se oli hienoa tietä ja näin, niin hienoa oli ajaa, mutta tilanteitakin sinne kyllä mahtuu sinne matkalle. Enemmän kuin 1. Niin, kyllä. 2 erikoiskoetta tähteillä. Niillä on pituutta yhteensä yli 23 kilometriä, joten ratkaisuihin on vielä hyvin aikaa. Roni Kauppi ajaa kärkeä kiinni. 6:lle tulee pohjat, mutta sijoitus ei parane. Kauppi on kisan 5. Samat sanat pätevät Ajari Piiroseen. Muutosta sijoitukseen ei tule suuntaan eikä toiseen, joten hän on kilpailun 4. Arttu Lähdeniemi ei päivän 6 EK:lle pohja-aikoja onnistu tekemään, mutta muuten sujuu tasaisesti. 2 viimeiselle EK:lle tulee 5. paras aika ja sijoitus muuttuu. 2. sieltä 3. eroa 2. paikkaan tulee 2 sekuntia. Tuon 2 sekuntia kovempaa menee Juho Koskilammi. Hän oli tauolla 3., mutta onnistumiset 2 viimeiselle EK:lle nostavat Koskilammin 2. Kärkeen jäi hyvästä loppukirjasta huolimatta 19 sekuntia. Tommi Halman on kovassa vedossa. 1. kärkipaikka haltuun, eikä hän siitä luovu koko päivän aikana. Tauon jälkeiselle EK:lle tulee vielä pohjat, 6:lle 2. paras aika ja se sinetöi Halmanin 1. voiton. Sarjassa hän nousee 9. sieltä 5. Tänään se oli hallinta oikeastaan pätkästä numero 1 lähtien. Joo, tänään meni kyllä kaikki nappiin. Se pääsi tosiaan siinä vaiheessa, kun tauolle tultiin, niin oli jo semmoinen marginaali, että loppulenkki niin näytti, että jo oli ihan varmistunut. Joo, mutta ei ole helppo varmistella, kyllä vielä pikapätkällä oli pari tilannetta. Kyllä ne ammattilaiset tietää, kun sanoo, että on vaikea ajaa isossa johossa sitten viimeisiä pätkiä. Niin oikein, mikä se tuntuma oli, kun lähti viimeiselle pätkälle? Selkeä johtoasema.
totta kai koitti ajaa silleen varovasti, että ei vaan vetäisi pihalle, mutta sitten taas toisaalta, kun ajaa vähän hitaammin, niin painokin, auton paino siirtyy vähän hitaammin, niin pitokin on, äkkiä häviää pitoa sitten, kun ajaa liian hitaasti niihin mutkiin. Naisten kapissa kolmen lähtijän joukosta ylivoimasta vauhtia piti Sanna-Kaisa Tiilikka. Neljän ekon jälkeen johtoasema oli jo yli minuutin. 6 ekota ja 6 pohjat. Tiilikka varmistaa tällä CAP-mestaruuden. Minkälainen oli Kaavin kilpailu? No, Kaavin kilpailu oli aika vaihteleva, että aluksi lähti ihan hyvin ja sitten vähän kolmospätkällä ajettiin 15 kilsaa edellä menevän auton perässä ja siinä palo vähän hermot ja loppua kohden sitten parani. Mites muuten luonnehdisi nimenomaan Kaavin teitä? Tosi mahtavat tiet, että tykkään, että mä tykkään tämmöisestä isosta ja nopeasta. Yleisen luokan vakio tonni 600 voittoon ajaa Antti Vartiainen parin minuutin erolla Jarmo Mäkelään. Yleisen luokan trofit, eli luokan 8 voittaja ja samalla ainoa maaliin päässyt on Jani Laaksonen. Junioreiden ratkaisun hetket ovat käsillä. Kuten mainittua, edessä on 2 erikoiskoetta ja 23 kilometriä. Luokassa 4 Kalleville Hämäläinen hyppyyttää Bemarin tauon 7. sieltä pari pykälää korkeammalle. Sijoitus on 5. Veeti Toivola harppaa 1 askeleen 5. tilalta 4. Kolmospaikkaan jää eroa 10 sekuntia. Henri Bäri lähti tauolta 4. ajaa 5. EK:lle 3. parhaan ajan ja viimeinen pätkä menee 2. parasta vauhtia. Se takaa nousun palkintokorokkeelle. Bäri ajaa 3. Mika Ruohion tilanne oli tukala. Kristian Kärpänen hengitti niskaan 60 päässä 3. Kärpäsen keskeytettyä tilanne muuttui. Kärki oli karannut eikä takaa ajajia ollut näköpiirissä. Ruohio on maalissa 2. Mestaruutta jahtava Henri Hokkala lunastaa odotuksia. 1/2 minuutin kaula jo tauolla, pohjat 2 viimeisellä ja voitto yli minuutin erolla. Hieno temppu taatusti kovien tulospaineiden alla. Hokkala nousee jaetulta 4. sieltä sarjan kärkeen. Niin Henri, kun kisassa on 6 pätkää ja 5 ajaa pohjat, niin yleensä on aina voittaja. No, näin se menee, mutta ei se tarvitsisi ehkä noinkaan hyvin mennä. Että riittää, että täällä on sekunnin erolla tai 10 erolla voittajana, niin se riittää. Se on totta. Tällä kertaa marginaalia reilu minuutti. Missä vauhdin salaisuus? En tiedä. Ehkä meillä on se perusvauhti ihan hyvä ja sitten jos tarvii kiristää, niin sitä rämäpäisyyttä löytyy sitten. Se näyttää hyvälle tulevaisuutta katsoen, mutta katsotaan lähitulevaisuuteen. Mitä edessä vielä tänä vuonna tällä kaudella? No nyt keskitytään Muurameen. Se nyt on se prioriteetti 1 ja sitten ehkä me tullaan SM:n parissa vielä käymään kokeilemassa. Onko se nyt pilkistää se kulta siellä silmäkulmassa? No en tiedä, mutta tällä tuloksella siihen vielä mahdollisuus ja tämä on hyvä tulos. Nelikkojen luokassa eli 5. tilanne oli se, että Henri Marjanen oli 2. ja Juha Vinni selkeässä johdossa. Marjanen ei ota turhia riskejä ja on maalissa 2. Juha Vinnin ensimmäinen junnujen SM-ralli sujuu kuin rasvattuna, pohjat jokaiselle pätkälle. Tauolla Vinni oli jo 2 minuutin johdossa, joten kiirettä ei tarvinnut pitää. Voitto irtoaa lähes 3 minuutin erolla. Maalissa on helppo hymyillä, kun on luokkavoitto taskussa. Joo, kyllähän tuo tuli, mutta ei tuo nyt ihan kokonaistilannetta siinä niin kuin hyvältä näytä. Että alakupätkät meni vähän niin kuin opetellessa tuossa. Olisi pitänyt heti alakkuun lähteä niin kuin atakilla, mutta oli asennevikkaa alussa. No joka tapauksessa autoa pääsit testaamaan ja koko ajan vauhti parani, niin mahtaa miellyttää. Kyllä. Ihan oikea suuntaus oli meillä. Että kyllä hienolta näyttää nyt. Luokan 1 pisteistä taistelemassa on Eetu Tauriainen. Tauolla hän oli 6., tekee nousua ja kampeaa itsensä 4. Sami Vepsä oli tauolla 4., 5. 4. paras aika ja 6. hän on 5. Mitalikolmikko tulee muovautumaan, sillä tapahtumia on vielä tiedossa. Tässä vaiheessa Vepsä on edelleen 4. Joonas Huovinen laittaa lusikkansa mitalisoppaan. Hän on 3. turvallisen tuntuisesti, sillä eroa 2. sijaan on 1 minuutti ja taaksepäin samoin.
Huovinen ajaa viimeiselle ekolle toiseksi parhaan ajan ja on nyt kolmantena. Tuomo Vanhala oli ennen viimeistä pätkää toisena, ero oli kasvanut 9 sekuntiin. Hän kertoi syöneensä käärmekeittoa, mutta nyt oli sekaan lipsahtanut liikaa sattumia, sillä yksi sellainen pilaa taistelun kisan voitosta. Näillä näkymin Vanhalan kausi päättyy tähän. Tommi Mäkinen lähti viimeiselle erikoiskokeelle autuaan tietämättömänä, mitä Vanhalalle on tapahtunut, mutta paikan ohi ajettuaan ymmärtää, että taistelu on päättynyt. Tuloslistaa laitetaan uusiksi, Lepsa nousee kolmanneksi ja Huovinen toiseksi. Mäkiselle ei vastusta enää löydy, hän voittaa lähes 1,5 minuutin erolla. Sijoitus sarjassa paranee 10. sijalta 5. Tommi, onnittelut, selkeämpi voitto tänään. Joo, kiitoksia. Että se Vanhala oli siellä viimeisellä pätkällä mennyt nurin, että meinattiin vielä sen päälle ajaa sitten, kun se oli lähtenyt väärään suuntaan varoittaa. En tiedä sitten miksi, mutta siinä meinasi olla vielä tilanne sitten. Se oli semmoinen nyppylän takana se auto siellä. Niin. Mutta kyllä tyytyväinen saa olla, että vauhti riitti tänään kumminkin, että pystyy aikoja kumminkin vertailemaan noihin muihin taas. Että. Luokassa 2 erot olivat selkeät. Roope Suomalainen oli kolmantena tauolla lähes 1,5 minuutin päässä kakkospaikasta. 2 viimeisen erikoiskokeen aikana ero kasvaa 1 minuuttiin ja 45 sekuntiin. Suomalainen on kolmas. Markus Latvanen lähti tauolta toisena eikä muutosta tule kumpaankaan suuntaan. Hänellä 1,5 minuutin ero venähtää 50 sekuntiin. Latvanen kohentaa sarjasijoitustaan. Ennen kaavia hän oli 12 ja nyt 9. Kiirettä ei tarvinnut pitää, vaikka rallissa ollaankin. Riku Rantasalo johti 0,5 minuutilla 4 ekon jälkeen ja ajelee näytöstyyliin pohjat lopuillekin. Rantasalo nousee Hokkalan kannoille mestaruustaistoon. Heillä on nyt eroa 4 pistettä. Milläs tavalla tämä voitto tuli? Tämä oli jo joutui enemmän ajaan kuin aikaisemmin. Että oli mun mielestä enemmän kilpailua jopa, mitä aikaisemmissa kisoissa. Että no se kemi nyt oli sitten vähän eri, mutta oli mukava kisa. No mitä sitä nyt merkkaa silleen? Vähän vastustajia on keskeyttänyt nyt Taipaleelle taas luokkavoitto. Miltä näyttää kokonaisuutena? Mihin asti mahkuja on kokonaistilanteessa? No me ollaan tarkoituksella jätetty 6 pyörää vielä leimaamatta kesäkaudelle, että jätettiin semmoinen pieni pelivara, että jos tapahtuu näin, niin ei ole vielä lyöty lukkoon mitään, mutta katsotaan mitä tulevan pitää. No onko mahkua jopa ihan kirkkaimpaa mitalia? En mä sitä enää usko, mutta ainahan se on tietysti mielessä. Selkeillä eroilla ratkaistiin edellisen luokan kisa, mutta kolmosluokassa on tiukkaa. Toni Tuominen oli tauolla jäänyt kärkiparin vauhdista 20 sekuntia. Se kasvaa 40 ja Tuominen ajaa kolmanneksi. Taisteluparina oli Eetu Myllymäki ja Teemu Kuusinen. Eroa tauolla 1,3 sekuntia Kuusisen eduksi. Myllymäki lähtee ajamaan eroa umpeen, mutta ennen viimeistä erikoiskoetta se on kasvanut 8 sekuntiin. Myllymäki tekee kaikkensa ja onnistuu ajamaan 6:lle pohjat, joten ratkaisu on nyt Kuusisen käsissä. Kuusinen on kovassa paikassa. 5:n pohjilla voi pyyhkiä nenää, ellei viimeinen erikoiskoe onnistu. Hermot pitävät ja vaikka Kuusinen jää Myllymäen pohjista, 5:lla repäisty ero riittää 2,4 sekunnilla voittoon. Mitenkäs tämän päivän kilpailu? Alku vähän vaikeaa, mutta loppua kohden parani. Niin se oli sävel? Joo, alussa ei käynyt vehkeet ollenkaan 2:lla pätkällä. Ja huollossa saatiin sitten kuntoon, niin siitä alettiin sitten ajaamaan. Niin tauolla ero kuitenkin taaksepäin oli äärimmäisen pieni, mutta aika itse varmasti sanoit, että tää on ihan varma peli. Mistä moinen luottamus? No ei se nyt hirveän varma ollut, mutta kyllä se siitä sitten tuli. Ja lopultahan toi marginaali maalissa on ihan semmoinen selvän oloinen. Oliko joku taika loppulenkille? No ei mitään ihmeellistä. Ajettiin samaa vauhtia sen jälkeen, kun saatiin vehkeet kulkemaan. Pistetilanne ennen Muuramessa ajettavaa kauden päätöstä näyttää tältä.
Henri Hokkalalla, jonka kyydissä olemme, on tukeva ote mestaruuteen, mutta kuten tiedämme, autourheilu on täynnä yllätyksiä. Näin saatiin päätökseen sarjan osakilpailukaavilla. Finaali ajetaan syyskuussa Muuramessa. Siihen asti, moi moi!